hirveä, niin tuossa tehtyä pahemmanlaatuinen virhe. Yritin lähteä kaupassa käymään kävelle. En päässytkö 150 metriä, niin en mennä enää henkeä saada. Ja jalat oli lähteä alta ja onneksi siinä oli bussipysäkki sitten ihan siinä vieressä, että niin mä jäin siihen istumaan ja oli pakko soittaa apua, että pääsin takaisin kämpäälle. Mä en olisi muuten päässyt mitenkään, että justi pääsin tuolta tulemaan nytten kämpäälle. Ei oo hyvä oloa. Ja jos teillä jollakin on siellä myöskin huono olo, niin älkää hemmetti yrittäkö lähteä kävelemään mihinkään kaupalle tai muuta. Ja matka vuoritiehen. Ajattelin vaan sellaista tässä sanoa. Enkä uskalla nyt tehdä hetken aikaa mennä edes tuonne makuasentoon, kun se pahentaa noita hengitysoireita. Että ilmeisesti keuhkot menee jotenkin siinä vähän kasaan, ne saa vielä huonommin siinä henkeä. Mutta yrittäkää nyt muut siellä selvitä ilman mitään tauteja. Se on moro.